No huh, vähän puuskuttaa viikonlopun jäljiltä oli meinaan polttarit mulla. Käytiin vähän Tallinnassa sun muuta kaikkea jännää, mutta katsotaan jos niistä jotain vielä joskus kerrotaan, mutta... Mutta nyt on niitä Madridion kanssa pelattuja CS-pelejä. Et oli taas hauska editoida, oli niin helvetin hyvä. Ja sit mulla on tuossa yhdeltä kalareissulta, siellä ei kyllä kuvattu mitään, että mä en tiedä mistä mä sen teen sen pätkän, mutta... Mut pistetään tää CS nyt ja mä rupeen tutkiskelemaan, no mitä sieltä löytyy. Taivas varjeli. A or B. It's A, my friend. Let's do this. Oh, heti pistoolinkin. Kata sit se lähti hakee sitä. Good job. Go. Sen punaisen pää. Kuori ei kattonut kukaan. Clear. Trukilla vittu. Ei näköjään trukkia. Häijä seisoo vaan tossa niinku. Meikäläiset. Main. Ei! Yes! Oho! Mitä mä menin sanoon tossa? Joo, ne näki, että se on midin. Ei mei one down. Sä oot vielä siinä. Joo, pommi ne, meni B. Ne jätti pommin tonne vitu. No saitil kuuluu ääni. Joo. Osuttu. Sap. Yks pois. No niin. Juu, ei niitä oo kuin yksi. Hell City. CT sanottu. Mä meen heveni. Voitais saada pommi. Pentti huone. Palotan sen. Solo, 9-1 teet. Penaat vaan sit. On до сих пор наверх стрелял. Vittu se koitti tommoista hyppyhomoilua. N-Y-T. Pentti huone. Tippuu. One close. Taitti tippuu. Älkää huolta näin läpi. Kato, mä sain assistin siitä. Ja mä sain star player statuksen. Olihan mä sen tään ykkös ketjussa. Aloitus viisikossa. Ei sit sallita mitään räiskimisiä. Pitää olla vaan tänne. One close. Yks puski, 61. Pakko oli scoutti jos. Kato, mä oon sen. One carbur. One car blue. Car right. Help me. One B. Nice, last car. Yes. Car, it's mine! Mä haan sen. Oh! Ei! Mä mun ihan samaan aikaan, mä luulin, että mä sain sen. Nice. Roistava tuhta. Hei! Scout Brothers. Scout Brother. Saatas molemmat boost. Boost, please. Nyt saada. Jep. Okay. Täytyy vain olla kohtelias. Jep, niin, my friend. No problem. No problem. No niin, old brother. Mihin ne on tykännyt tulla? Yksi tulee alta ja... Oliko yksi ventistä? Ei. Kyllä ne kerran boosti. Old brother. Kato, kannatti olla hitaampi, niin sai tapoa. Ajin mašina. Joo, bitch mog. Pykää varmaan selkää. Ui selkä! Oho, niin onkin. Ui vittu ammu sua päähän melkein. Ammu. He's a plan. One is T-base. Pykää. Ei saatan. Kato tää! Ai selkäkin perkele. Mamma mia, 71! Assisti tuli hei. Yks teron pase.
Teropa se pois. Kaks midis. Kaks midis. Meni highway. Molemmat low. Me vaan sinne. Mikä highway? No sä plantsis koplan. Tilt ja matits. Ei matitsi. 50 jäljellä. Wait for me, my friend. Okei. Okay. Okei! Okay. Metsi jatkaa vaan näitä assistia haalimista. Pitäisköhän läpällä niinku jäädä tähän näin? Juu. Tehdäänkö torni? Tehdään torni tähän. Niin vittu, next gen. Jes, juu. No, sit se on tämmönen jemi maa. Venataan 1.30. Tässä meidän rassi. They will never expect this. Kaksi reikää tuli seinään kaverin selän takaa. No bullshit, kids, joo. Ei välen aika. Nice. Mut et sä näe mitään. Jep. Ai mun näe apetta. Ai joo. Mun näe sinne. Teki da. Silti jäljellä. Sieltähän sen. Easy. Pistolin saat, et sä muut. Ай, це не кива нетті суара то 14. Бачи, у мене вже скоро утро буде, сука, 3 утра, піздець. Бі. Жорстко, жорстко. О-хо-хо! Ліка, не! Теле. Да. One side. Вінді алла пуа. Headshot я там. Да. Олемат сайт. Бля, я ж не затащу. Йохата, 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 йохата. Миксі. Sit kun on 14-14, niin sit ruvetaan kattelee. Sit vasta eka ekorun. Sukka, chat hujorg, no? Sit nuuskita. Last heaven. Heaven! Ei ymmärin aika. Last heaven. Tää on kun Sami Hedberg jostain saatana sketsistä. Всё, конец игры повесили, хватит смеяться. One more round. One more shit. No. Не повысили. Сука, не повысили. Ой, я. А потому что гейм ебаный его мать ебал. Мать ебал. Ты же олит паска. Не, ну. Как что это ассист? Эй, кам. Да, понятно. Не, были бы такие все катки.